pääsee. Joo. Totta niin. Mennään tänne edessä. Niin tuota, joo, eli Metakavu Oy Mikkelistä. Ja tuota, ollaan kohtalaisen nuori startup, viime kesänä perustettu tuota yritys. Ja tässä on herrat yrittäjä, tämä on ainut palkattu työntekijä. Ja tuota, mä oon siis Jere Lauha, toimitusjohtaja. Sitten Heikki Kurhinen, ohjelmistoarkkitehti, ja Antti Leppä, toinen ohjelmistoarkkitehti. Ja käytännössä varsinaisesti aloitettiin liiketoiminta tuossa nyt sitten tammikuun alusta, kun edelliset työsuhteet saatiin tuota päätökseen. Meillä on kaikilla tausta tuolla Mikkelin kaupungin Otavan opiston yksikössä, Otavan opiston kansanopisto Mikkelin kaupungissa. Siellä herrat olivat ohjelmistoarkkitehtejä, ja mä olin sitten myynnissä ja markkinoinnissa siellä. Mutta olemme siis, tota, no tuossa on meidän hieno logomme. Mutta yritys on tosiaan nuori ja tehdään, lähinnä tehdään siis avoimen lähdekoodin perustuvia ratkaisuja. Meillä on asiakkaana tällä hetkellä kuntasektorilla ja sitten tuota, tuonne Etelä-Savon uuteen sairaanhoitopiiriin tehdään erilaisia ratkaisuja, jotka pohjautuu kaikki avoimen lähdekoodiin. Sitten löytyy hieno API-kuva. No, tota, niin kuin kaikki täällä varmaan tietää, niin erilaisia avoimia rajapintoja tulee koko ajan lisää. Viime vuosina niitä on tullut tosi paljon lisää. Eli koko ajan tulee edelleen rajapintoja ja on syntynyt tämmöistä API-taloutta. Ja siinä tietysti yhdistellään niitä tietoja ja palveluja. Ja mekin ollaan pyritty nyt kunnille luomaan tämmöiseen tavallaan API-talouteen liittyvä uusi palvelu, tämmöinen kunta-API, jossa me tuota, yhdistellään eri tietolähteistä tulevaa dataa yhteen avoimeen rajapintaan. Ja tuota, siitä oikeastaan Heikki ja Antti varmaan pystyy kertoa vähän tarkemmin sitten tästä kunta-APista. Joo, sen verran pitää tuosta kunta-API-historiasta kertoa, että siis sehän lähtee tuolta Mikkelin kaupungin lupaushankkeesta, jossa se on alun perin rakennettu. Eli siellä oli tarve tota, oikeastaan tämmöisen niin sanotun kapalakin muutoksen PTV täällä pallerona tota, takia tota, lähteä tekemään kokonaan uusia web-sivuja ja meille annettiin tehtäväksi silloin vielä tota, edellisen työnantajan tota, leivissä sitten lähteä rakentamaan siihen sitten jotain tota, fiksua systeemiä. Me ei haluttu lähteä tekemään web-sivua oikeasti. Se tuntuu omalla tavallaan niin kuin siinä ajatuksessa, että meillä on PTV, jossa jopa tota, on tuo REST-API, niin tota, tuntui tietyllä tavalla vähän pöljältä. Ja tota, se, kun se lähti kartoittamaan, mitä ne haluaa sinne web-sivulleen, niin sitä itse asiassa tota, dataa oli ihan hirveä määrä, ja ne oli hyvinkin monenlaisissa järjestelmissä, jossa oli hyvin monenlaisia, hyvin semmoinen niin sanotusti kirjavia erilaisia tota, rajapintoja, ja osa on sitten niin kuin, lainausmerkeissä rajapintoja. Ja tuota. Me rakennettiin tosissaan semmoinen sitten, niin kuin, no me kutsutaan sitä data-aggregaattipalveluksi, tai ehkä API-aggregaatti, mikä nyt on hyvä termi sille, mutta joka tapauksessa ajatus on normalisoida erilaisista tietolähteistä tulevaa dataa ja tota, julkaista sitä sen jälkeen kunnan käyttöön. Nyt kun me ollaan rakennettu tällainen, niin luonnollisestikin me tota, tehtiin se niin, että sitä pystyy hakemaan myös muista lähteistä kuin ainoastaan Mikkelin lähteistä. Ja, tota, ja itse asiassa yhdistelemään myös monista lähteistä. Yhtenä tuommoisena tosi mukavana hommana on tuo Linked Events, joka me ollaan leivottu sitten tuohon kunta-apin kylkeen. Eli tota, koska niin kuin joku muu oli taas tehnyt hyvän rajapinnan tuohon nimenomaan tapahtumahommaan, niin me tota, ollaan sitten otettu tämä Linked Events tähän kunta-apin kylkeen. Se ei ihan vielä ole siinä, mutta se on tässä nyt tuloillaan. Tota, tai virallisesti ei ole semmoista testipalvelimme, että sun muut pörää ja tuolla noin. Eiköhän se tässä ihan lähiaikoina tule. Mitäs muuta mä nyt kertoisin tästä? No itse asiassa, niin. Se tietysti kanssa sitten, että vaikka sitä dataa tuli sinne, niin sitten taas sieltä kaupungin puolelta toki niin kuin ensimmäinen viesti oli, että tämä on ihan hirveä tätä dataa, mitä meillä on täällä, että ei me tällaista haluta näyttää nettisivulla. No itse olette sen sinne kirjoittaneet, mutta
Sitten sitä varten tavallaan lähdettiin tekemään tätä tämän kaavion vihreää osuutta tässä näin, eli jonkunnäköistä hallintapalvelua sitten, jossa voi vähän rajoittaa sitä, että mitä menee mihinkin paikkaan tavallaan, tai voi käydä esimerkiksi, no vaikkapa se PTV on sellaista aika kuivakkaa viranomaistekstiä, joka ei sitten ole välttämättä sellaista web-sivuille parasta materiaalia, niin sitten tuolla hallintakäyttöliittymässä voi käydä sinne laittaa kuvia ja muita sekaan, kun muun muassa PTV tai kuvia tukea, eikä vissi tule vieläkään. Että... En usko, että tulee koskaan tukemaakaan. Sehän on siis, tämä siis eSuomi.fi, se on se, mihin se nyt myös tulee, että varmasti kaikille teille tuttu homma. Mutta joo, toki, siis koska kysymys on apista, niin siis sehän se web-sivu on vaan se alku tässä, että toivomushan on se, että aletaan niinku viemään sitä laajalti ympäri Suomea ja hyvin niinku erilaisia käyttötarkoituksia. Se voi toki tehdä niinku ensimmäisenä mobiiliapplikaatio kaikkien mielessä, no se nyt on suhteellisen helppo rakentaa tuommoisen datan päälle, mutta tietysti voi tehdä kaikennäköistä muutakin. Viime viikolla justiinsa saatiin Mikkelle pihalle bussiaikataulujen näyttö, joka on suhteellisen yksinkertainen härveli, että sinne pystyy laittamaan jonkun pienen näytön tuonne pysäkille ja sitten se näyttää sitä dataa siellä. Tuossa on ihan lähiaikoina tulossa sitä vielä reaaliaikainen, tällä hetkellä se vaan puskee sitä aikataulu-dataa sinne, mutta se on kiva katsoa sitten, kun se bussi tulee sieltä kartalle. Bussissa siis GPS. Bussissa on jo GPS, niin vielä saada sitä dataa siellä. Se on tulossa. Se on nyt tässä kevään aikana. Mutta käytännössä sitten tuohon kunta-apiin voidaan luoda vaikkapa keskussairaalaan yksi näyttö, joka näyttää reaaliaikaisen, mikä bussi lähtee pohjoiseen ja mikä etelään. Mikäli se on kohtalaisen yksinkertainen bussi. Mutta periaate toimii missä tahansa. Ja nyt kunta-api tarjoaa sen data ulos. Niin... Tai sitten joku pystyy sitä dataa vasten lähteä kehittämään vaikka omaa mobiiliaplikaatioon. Kyllä, kyllä. Ja nyt kun siihen on kytketty sitten jatkossa LinkedIn Events, niin siihen joku voi tapahtuman järjestää rakentaa applikaation, että kuinka pääset tänne meidän, ota vähän pitchaa siinä vaikka kätävimmin bussilla tai jollakin muulla julkisella kulkuvälillä. Ja käytännössä liiketoiminta syntyy meidän suuntaan niin, että me hyödynnetään olemassa olevia taustajärjestelmiä, tuodaan ne meidän omaan apiin ja tarjotaan sitten tavallaan palveluna sitä kunnille esimerkiksi tässä tapauksessa kunta-apia. Eli kunta ostaa palveluna joko niin, että he käyttävät tiettyjä osioita tuolla tavalla, se on modulaarinen. Esimerkiksi nyt Pieksämäki ottaa ainoastaan PTV-moduulin käyttöön, heillä on kaikki muu tieto tulee jostain muualta, niin käyttää sitä PTV-dataa vaan ainoastaan tarjotaan se palveluna kuukausi perusteisella hinnoittelulla. Tavallaan meille se business tästä tulee enemmän siitä ylläpidosta ja tavallaan siitä tämän niin kuin pystyttämisestä ja sitten nimenomaan ylläpidosta, että meillä on nämä kaikki koodit on avoimena tuolla jaossa, että teoriassa mikä tahansa kuntahan voi tämän systeemin ilmaiseksi pystyttää maksamatta meille pennijetiä. Että... Mutta kun on tällaiset kompleksijärjestelmä, että mieluummin todennäköisesti he vähän aikaa tutkautua, ne kysyvät, että paljonko se maksaakaan palvelu näin. Ja on oikeastaan huomattu, että ei kukaan ole edes niinku pohtinut tätä vaihtoehtoa, että pitäisikö meidän itse tällainen pystyttää, että ei niin kuin kunnat ja en usko, että myöskään suuremmat yritykset tai muut, niin niillä on niin kuin kiinnostusta ruveta itse noita laittaa pystyyn, vaan niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta, että halutaan se auto tai se matka eikä palikoita ja ei niitä haluta itse kasata. Mutta äsken oli myös puhetta siitä taloyhtiön apiratkaisusta, että tämmöinen mallihan sopisi myös sinne, eli käytännössä siellä on taloyhtiö, palveluna ostaa apin ja käytännössä siihen voi liittää erilaisia, oli se sitten kauppias tai elokuvateatteri tai mikä tahansa, tarjoaa sen sisällön vain sitä apikaa. Itse asiassa mä uskon, että tämmöisiä aggregaattipalveluita aletaan tarvimaan tulevaisuudessa enemmän ja enemmän. Niitä on vaan, kun niitä apeja alkaa olemaan kaikissa mahdollisissa leivänpaahtimissa sun muilla kylässä, niin se vaan se datan määrä on aika muinen ja sitä pitää jollain pystyä myöskin hallitsemaan. Joo, se onkin oma lukussa, koska esimerkiksi PTV on siis tämä valtion VRK-ylläpitäjärjestelmä, niin
Antero, tämä on nyt huono toista, että kuka jos sieltä organisaatio. On aika läheltä, että varoppas vähän. No siis siellä he sanoivat, että siellä on niin ristirajapinta, mutta se ei ihan standardin mukaista ole, jolle me joudutti tekemään siihen väliin tämmöinen palikka, mikä, joka se kääntää restin mukaiseksi sen datan sieltä. Ehkä vähän provokatiivisessa nimessä nimettiin se RESTful PTV:ksi. Mä käsitän tämän oikein, niin teidän sales pointti on siinä, että olette upentää tämän aggregaatio. Tämä on rehellinen vaihtoehto meihin. On ollaan myöskin huomattu, että aika halpa. Toistaiseksi. Mutta käytännössä siis noita taustalla olevia järjestelmiä, on se mikä tahansa kunnallinen järjestelmä tai joku muu järjestelmä, mikä kunta haluaa liittää siihen, mistä löytyy tavallaan rajapinta, mikä me voidaan tuohon kunta-apiin, niin se on mahdollista. Et käytännössä jatkossa niitä varmaan tulee enemmän sitä mukaan, kun saadaan kuntia ja kaupunkia mukaan. Tällä hetkellä tosiaan Mikkeli Mäntyharju tulee tässä kevään aikana. Totta kai me pyritään siihen, että niitä tulee jatkossa. Mikkelin nykyinen web-sivu ei ole tehty. Joo, se on. Se tulee ensi kevään aikana. Kesäkuun alussa tulee tämä uudistus. Siellä on lähinnä, mistä se teknisesti me ollaan jo valmiita, mutta siellä on Mikkelillä esimerkiksi tämä palvelutietovarannon syöttäminen on vielä kesken. Siellä on suurin osa palveluista on kuvattu, mutta he ovat vielä viimeistellä sen tekstiä, koska osa virkamiehistä oli ymmärtäneet väärin sen palvelutiedon varannon käyttämisen, koska he olivat siinä suurin piirtein laittaneet, että katsokaa lisätietoja www-sivuilta. Ja sitten jos se sama teksti tulee sinne web-sivuille, niin se ei hirveän toimiva ole. Siellä osa ylläpitäjistä on vähän noottia. Sen lisäksi me ollaan huomattu, että tietysti isoja pelureilla on myös hyviä apeja käytössä. Esimerkiksi Googlella me ollaan tehty ihan nopea proto tuossa viime syksynä. Tehtiin oman työn ohessa tehtiin siis iltatyönä Heikki taisi koodata sitä. Tehtiin siis tämmöinen Googlen apia hyödyntävä puheentunnistus mobiiliaplikaatio, jota lähinnä se tuli yhden asiakkaan suunnata, että tavallaan menee hirveästi aika niin haastatteluja, litterointia ja muuhun, niin tavallaan tehtiin nopea proto siitä, miten Googlen puheentunnistusapia voitaisiin hyödyntää niin, että tehdään applikaatio, mikä muuntaa haastattelua vaikka suoraan tekstiksi ja sitten sitä tekstiä pääsee editoimaan. Se toimii millä prosenttia? Ei me olla tehty niin tieteellistä. Se on hyvin, todella siis ihan muutamassa päivässä tehty demo. Muutamassa tunnissa tehty. Mä sitä testasin. Hämmästyttävän hyvin. Niin, siis, joo, se kyllä toimii yllättävän hyvin. Mutta siinä tietysti tulee sitten taas se tietosuoja-asiat, nehän kieppaa jenkkilän kautta. Että mutta esimerkiksi lääkärit on kiinnostuneita siitä, siis lääkäreiden sanelut maksaa todella, siis on hirveän kallista. Ja siinä on olemassa tietysti kaupallisia toimijoita, mutta nekin on semmoista, niitä pitää hirveästi opettaa ennen kuin ne oppii siihen niin lääkärin saneluun. Niin tässä tietysti olisi yksi ratkaisu, mutta se vaatii tietysti vielä kehitystä. Siinä on tullut vastaan vähän niitä tietosuoja-ongelmia monessa kohtaa, että ei haluta, että menee puheet jenkkilän kautta. Joo. No, Google NSA kuuntelee varmaan meitä tietysti tässä. Tämäkin varmaan menee jollakin on kännykkä auki, niin ainakin Facebook-mainokset toimii tuossa. YouTube! Niin, no sekin. Mutta paljon on myös totuttelua siinä, että nyt kaikki tietää, että ikävästi menee siellä jenkkeihin tai sitä analysoidaan, mutta sitten taas toisaalta vähitellen aletaan ymmärtämään, että joka tapauksessa näin tapahtuu aina. Sillä ei ole hirveästi väliä kohtainen. Jos ei mennä kumminkaan, niin ei mennä mieluummin siihen keskusteluun. Mutta niin tuolla sairaalapuolella, niin meillä on tuo HIPAA-standardi käytössä. Eli vaikka se on point-to-point-tekniikkana, niin meillä on kaikki kryptattuna ja se purkaa sen alumatkalla. Eli se ei kuormita meidän servereitä mitenkään, mutta että kun sä kovasti saat töitä tehdä, jos sä siitä läpi meinaa mennä. Joo. Meillä on kaikki tekstit, viestit, soitot, videokonferenssit, elokuvat, videot, kaikki. Siellä on aika isoja palvelimia vastassakin. Mutta joo, ei mennä siihen keskusteluun. Tässä siihen menee useampia päiviä tai jopa viikkoja. Mutta äsken oli tuossa Aapon kanssa kahvipöydässä tai luonnospöydässä oli puhe siitä, että yhtä skreipperiä ruvetaan tekemään, että mitä sen pitää tehdä, niin Heikki totesi, että se ei ainakaan pidä keittää kahvia. Mutta toisaalta me ollaan nyt tehty yksi api, mikä keittää kahvia. Meillä on tulossa tuossa viikon päästä ensimmäinen demo Finlandia-talolla
ollaan tehty tämmöinen palvelu, missä yhdistetään siis sosiaalinen media automaattiin. Eli meillä on kumppanina tämmöinen automaatiopuolella, joka tekee vaikkapa Selectalle tai Autobarille ja muille tämmöisiä ohjausyksiköitä, niin me ollaan se kytketty sitten tämmöinen kevyt IoT-juttu, eli tavallaan Twitter-viestillä sä voit saada kahvin tai Facebook-viestillä kahvin tai mitä se jatkossa sitten on. Koppilinkiksi. Tämmöinen promootiotyöhön tarkoitettu, niin kuin messutyöskentely tarkoitettu väline, koska sillä aika kivasti saadaan somepresenssiä aikaiseksi, kun tilaa Twitterin kautta sen kahvin. Mutta siitä varmaan, katsotaan nyt miten tuossa tulee, ainakin siellä on herättynyt hyvin kovasti kiinnostusta tämä asia. Toki tätä on maailmalla tehty, mutta sitä niin kuin palveluksi vielä kukaan rakentaa. Yksittäisiä toteutuksia on aikaisemmin. Mutta rajapintoja löytyy monesta paikkaa. Niitä, me ainakin uskotaan, että niitä avulla pystyy tekemään liiketoimintaa ja kannattavakin liiketoimintaa. Me ollaan aika alussa vielä tässä meidän matkalla, mutta kyllä me ihan kovaa kyytiä. Ei nyt ihan luotijuna vielä, mutta tämmöinen perus eurooppalainen auto varmaan ollaan tällä. Tämä oli lyhykäisyydessä meidän esitys, ellei herroilla on vielä jotain lisättävää tässä. Tuolta vielä, jos haluaa. Metatabu.fi löytyy meidän sivut. Ja... kysymys. Joo, saa nyt. PDF oli teidän esitys tuloksi tähän. Joo. Mikä nähnyt koe puolijakannassa? Niin. Tuleeko se tähän? Joo, se on tulossa. Kyllä. Sinänsä sisältöhän oli lähinnä kuvia, mutta kyllä tätä löytyy. Mutta onko vielä jotain kysyttävää? Hyvä, kiitoksia.